Se on vieläkin likainen. Tää on hyvää matskua. No niin, Vari. Vari, now. Now is not your time to tell. Me käytiin syömässä ja sit mulle tuli vessahätä sen jälkeen. Ja mä halusin mennä vessaan ja siellä oli hirveä jono. Niin. Sitten he laskee alas sinne. Niin. Mä ja Iske jäätiin sinne ylös huipulle. Kannattiko jäädä odottamaan? No ei, koska me jäätiin sinne ylös odottamaan. Ja sit lopulta tää oli molemminpuolista odotusta ja mä yritän ilmoittaa heille, että tulkaa nyt hyvänen aika alas ja hei ylös. Ei kun totta ylös. Niin, ja näin sitten tapahtui ja siitä tuli sitten pientä raivaa silleen. Mutta sen siitä saa, kun meillä on tämmönen porukka. Mä mennään tänään varmaan moottorikelkkailemaan. Okei, Isken ja Vaarin kanssa ja voin nähdä kuinka monta dislikea tällä videolla on, kuinka huono tämä on. Mutta kohta ruokaa ja Erika. Sä loistat tolleen kuin joku valo. Kai nyt kun mä katson tätä puhetta. No aha. Siitä se johtuu. Mikä sun taustakuva on? Mikään Janus. Simani vaan. Mä katson tätä mun puhelinta. On muuten hieno. Juu. Uskomaton. En mä nyt voi laittaa Erika ilman paitaa, kun sua ei näyttäisi se ilman paitaa. Se ainakin olisi clickbaitti. Mut mä puhuin siitä, joten periaatteessa voisin. Poista mun meikit! Aina on sun vaippia. Vaippoja! Mitä nää on? Vaipseja, niinku jotkut. Vaippoja. Mä kyllä sanoin vaipseja. Niin sanoit, tuntuu kuuli vaippa. Kaikkea kiinnostaa tää niin paljon, että mä ihan itkettää. Mä en kuule mitään. Mikä? Sikää. Iskekin on soveltunut kameraperheeseen, koska GoPro. GoPro? Osaat sen laittaa sen päälle? En mä tiedä. Koska siinä ei ole paljon akkua. Nee. Hyvä jee. Me tultiin nyt siis pihalle ja tää päivä tarvitsee selkeästi vähän kiinnostavampaa sisältöä kuin mitä tähän on tähän hetkeen mennessä tullut, koska me siis tosiaan oltiin vaan siellä laskettelee. Ja sieltä en hirveästi kuvannut, koska siinä oli niin paljon säätämistä, mutta nyt siis tosiaan tultiin ulos ja kello on jotain 9. Ja noin heittelee tuolta jotain lumipalloja. Mut siis tultiin siis tosiaan pihalle ja on niin siistiä, kun on näin pitkään vielä valosaa, että jotenkin niinku ihanaa olla pihalla. Huomenna sunnuntai, vikapäivä Rinteessä. My pals are there. They are trying to be. Sä löysit meidät. Kavalia. Me mennään nyt siis purkkista. Mä en tiedä, että mitä mä teen, mutta this is really intense. Tää kamera vaikeutti. Mulla on perustelu. Ja sitten en pelastanut. On jotain hauskaa nyt! En! Ota. Mitä keksit? Mä keksin sen hauskan jutun. Ota. Mä en tiedä vitsi näin. Ota. Ota mä mietin miten se meni. Pikkukalle meni kauppaan. Sitten sieltä se on se korillisen maito, tiiäks se on se iso? Joo. Niin sit se meni sille kassalle. Sit se kassatyyppi kysyi miten se jaksaa kantaa ne kaiken. Sit se sanoi, että se oli kevyt maitoa. No olipa hauskaa. Se mulla ei oo mitään vitsejä. Tää päivä on hyvä aloittaa. No niin. Tää päivä on hyvä aloittaa viimivitsillä. Mutta siis erittäin hyvää huomenta. Tänään on sunnuntai viimeinen laskettelupäivä ja 10:30 ja piti taas 10 olla mäessä, mutta ei oltu. Ja nyt tänään lähtee taas mäkielämä.
Niillä on tänään hyvä Oliko sitten 718 metriä. Joo. Poronkäristys on life goal. Niin, semmoista ihan mujua. Se kuuluu olla tämmönen siivitetty. Toivotaan nyt, että se on hyvää. No tää on hyvä. Goals. Viivi hyppynyt. Ei. Joopa. Noniin. Ei vaan. Kato mun käsi oikein revää. Ei oo ihanaa. Kerropa Biimi, mitä me äsken tehtiin. Kuvattiin erittäin hyvä video. Vai mitä, Erika? Kuvattiin erittäin hyvä video. Ja se tulee, kun on 20 000 tilaajaa, joten nyt tilatkaa. Se on niin hyvä. Okei, mä julkaisen sen, vaikka ei tulisiko koskaan 20 000 tilaajaa, koska se on niin hyvä video. Mut nyt me lähdetään kauppaan, koska me tarvitaan huomiseksi eväitä. Ja tässä ei nyt kyllä ole tapahtunut mitään, enkä mä kuvannut rinteessäkään paljon yhtään mitään, mutta me mennään nyt kauppaan. GoPro. GoPro ja 100 000 Eerikan kaatumista. 3. No just niin, 100 000. 3 on Siirille 100 000. Niin, koska Siiri vääristelee numeroita. Fakta. Mutta Eerikalla oli siis GoPro koko päivän ja niissä näkyy kaatumiset ja niin. Mäkin kaaduin 4 kertaa. Onnistui. Joo. Mutta meidän pitäisi kohta alkaa pakata ja me siis kauanko me käytettiin yhteensä tuon videon kuvaamisen aikaa varmaan. Puoli tuntia. No ei, mut sen että me tehtiin ne kaikki valmistelut, niin varmaan 2 tuntia. Oikeesti, koska meni niissä lapuissa. 2 tuntia eli 10 minuuttia oikeesti. Niin. Siitä tuli kyllä ihan effortti video, koska me ollaan mietitty sitä 3 päivää. Tällaista videoa on todella vaikea aloittaa, koska siis tosiaan tosta pätkästä, mikä nyt tämän videon lopussa näkyy, niin on yli viikko. Koska siis mä en tosiaan siinä iltana, kun me lähdettiin sit pakkaamaan kamoja ja lähdettiin sit seuraavana päivänä, niin kuvannut enää mitään. Niin, nyt mä oon turvallisesti kotona. Ihanaa seuraavan viikon lauantaina jo. Tai niinku nyt on jo seuraavan viikon lauantai. Ja matka meni siis ihan todella hyvin. Ja muutenkin nyt on mennyt tosi kivasti tää viikko, mitä nyt on ollut sen jälkeen. Ihan normaalia koulujuttuja ja tällaista. Mutta mä ajattelin, että mä voisin selittää tähän loppuun vielä yhden ihan super oudon jutun, mikä tapahtuu. Oliko se keskiviikkoyönä. Siis söin illalla silloin keskiviikkoiltana makaronilaatikon. Oli ilmeisesti vanha, koska mulla tuli siitä todella huono olo. Siis mulla tuli niin huono olo. Mun maha oli ihan törkeän kipeä. Ja sitten yöllä mä oksensin 3 aikaan. Ja mä sitten yksin sitä 3 siivosin mun huoneessa. Tyyliin itkin. Mulla oli niin huono olo sen jälkeen. Tyyliin kuumettakin. Mut sitten perjantaina kaikki oli fine. Ja nyt on siis tosiaan lauantai. Niin se oli oikeasti ihan super kumme juttu. Mä en niinku ymmärrä, että mikä... Niinku, siis se oli oikeasti ihan järkyttävää. Mä oon nyt tehnyt muutaman videon ja mulla on ihan törkeen hyvä 20 000 tilaajan spesiaali teille. Mä haluaisin niin jo julkaista sen ennen kuin se 20 000 tilaajaa tulee, koska se on mun mielestä niin hyvä video. Mutta mä joudun nyt odottamaan, jos nyt joskus tulee 20 000 tilaajaa. Ja mulla tuli tänään semmonen fiilis, että mä haluan ihan törkeästi kirjoittaa blogiin. Ja mä oon muutenkin tehnyt tosi paljon kaikkia koneella kaikkia koodaushommia ja semmoista, koska meillä on tulossa tietotekniikan lopputyö. Niin mä sitten vähän muokkailin blogin ulkoasua ja tein sinne yhden postauksen, mikä oli ihan super outo, koska mä oon viimeksi kirjoittanut sinne viime vuoden kesällä. Mut mikään näistä jutuista, mitä mä nyt kerroin teille, ei liittynyt mihinkään. Mutta mulla oli vaan muutama juttu, minkä mä haluan nyt kertoa. Ihan vaan tälleen. Mutta tää oli tämmönen video erittäin sekava, koska tää nyt on paljon pitemmältä ajalta. Mutta mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta. Ja mä tiedän, että on tosi sekavaa. Mun on tosi vaikea kuvata semmoisessa ympäristössä, missä on ihmisiä. Tai silleen, että mä en pysty kuvaan ihan täsmälleen samalla lailla. Tai silleen, että miten mä voisin nyt tässä selittää, että jos joku olisi mun vieressä, niin en mä pystyisi selittämään ihan samalla lailla. Jos tykkäsitte tästä videosta, jos tykkäsitte, pistäkää peukutella tälle videolle. Ja muistakaa tilata mun kanava, jos te olette tehneet. Ja mennään seuraavassa videossa, joten se olisi moi moi!